muuta tyttöä. Ville valmiina plassijohtajan! Elina valmiina! Thank you.
mallia, nyt pitää juosta ja mennä tilanteisiin. Loistavaa! Jokainen samalla lailla nyt, joka ikinen ja koko ajan. Hyvä Sarttu! Thank you.
liikettä! Oikeesti! Anna tippuu sieltä! Puolustus kiinni, mutta se pelaaja on! Tällä puolella pallo! Nyt ei keisoskella! Ei voi olla, että
mennään pitkin nousemaan. Sanni! Kunnon liikettä, kunnolla palloa vaan nyt. Aikkuet jät kävelee. Tää on 50 metriä jo edellä. Thank you.